Jes, mä sain naakkapatsaan. Mä olen Jennika Salonen, nuorisopalveluiden vastaava ja ehkäisen päihdetyön koordinaattori. Ja Nuvan ohjaajana toimiminen kuuluu mun tehtävään ja se on mulle merkittävä juttu. Mun työ on muutoin aika toimistopainotteista ja mä pidän tärkeänä, että mä pääsen toimii niin kuin nuorten kanssa ihan konkreettisesti ja tekemään töitä yhdessä nuorten kanssa. Ja nuvalaiset kertoo, että mä oon edistänyt heille tärkeitä ja merkittäviä asioita omassa työssäni ja se lämmitti mua erityisesti ja antoi tosi hyvän mielen mulle pitkäksi aikaa. Ja mä haluankin mun omasta puolesta kiittää myös nuvalaisia siitä, että mä saan olla osa teidän porukkaa ja siitä, että meillä on niin hyvät vuorovaikutusvälit, me saadaan yhteistyössä tehty niin kuin paljon asioita. Ja se, että mä oon oppinut paljon uutta. Ja meillä on tosi hyvä Nuva-porukka, joita kiinnostaa edistää erilaisia asioita, jotka haluaa vaikuttaa asioihin. Se on erittäin hienoa olla osa sitä. No tää naakka. Tää on mulle erityinen merkkipaalu. Myöskin muutoinkin. Mä olen ollut nyt 10 vuotta töissä nuorten parissa. Ja se on antanut mulle paljon. Kiitos.